Euroopan unionin sisäinen tilanne ja vahvistuva vastakkainasettelu EU-myönteisten ja EU-kriittisten voimien välillä heijastelee laajempaa kansainvälistä vastakkainasettelua, jossa länsimaiset arvot on enemmän ja enemmän haastettuina. EU-vastaiset poliittiset liikkeet on toki vahvoja useissa jäsenmaissa, mutta niiden mahdollisuuksia toimia yhteistyössä EU-tasolla heikentää se, että ne ankkuroituvat niin vahvasti kansallisiin poliittisiin taustoihin, niillä on kansalliset poliittiset juuret. EU-politiikassa tilanne on se, että nämä vahvimmat jakolinjat on tällä hetkellä jäsenmaiden sisällä EU-kriittisten ja myönteisten piirien välillä sen sijaan, että ne olisivat jäsenmaiden välisiä jakolinjoja. Ja tietysti on jäsenmaita, joissa vallan vaihtuminen voi merkitä hyvinkin suurta muutosta maan EU-politiikkaan. Puola ehkä yhtenä esimerkkinä. EU:ssa on ollut hyvin vahvoja kriisejä peräkkäin ja osittain päällekkäin. Talous- ja finanssikriisi, pakolais- ja turvapaikkakriisi ja samanaikaisesti turvallisuuspoliittinen kriisi Venäjän ja lännen välillä. Ja kaikkina on edellyttänyt uudenlaisia toimia ja yhtenäisyyttä EU:lta. Kriisit ja se välttämätön tarve saada aikaan muutoksia on myöskin aina positiivinen voima siinä suhteessa, että se kannustaa, toimet on vaikeita, mutta niillä on kuitenkin selkeä tarve ja perusteet. Eli kriisitunnelmista huolimatta Euroopan unioni on kyennyt vahvistamaan yhteistä politiikkaansa sekä talous- ja finanssikriisissä, maahanmuuttokriisissä ja turvallisuuspoliittisissa kriisissä. Eli voisi sanoa, että vaikeuksien kautta voittoon. Talous- ja finanssikriisissä on otettu pitkälle meneviä askelia talous- ja rahaliiton uudistamiseksi. On annettu unionille uutta toimivaltaa valvoa ja ohjailla jäsenmaiden julkisia talouksia. On perustettu pankkiunioni, jotta kytkökset rahoituslaitosten ja valtioiden välillä heikkenisivät ja riippuvuudet. On kehitetty talous- ja rahaliittoa eteenpäin. Pakolais- ja turvapaikkakriisin yhteydessä on otettu askelia yhtenäisemmän turvapaikka- ja maahanmuuttopolitiikan luomiseksi unionille. Myös unionin rajaturvallisuutta on tässä yhteydessä rajaturvallisuuspolitiikkaa kehitetty. Ja turvallisuuspoliittisessa kriisissä on tapahtunut merkittäviä edistysaskelia unionin yhtenäisen ja yhteisen puolustuspolitiikan luomiseksi. Kaikki nämä prosessit on vielä kesken. Kyllä muutaman vuoden aikana kolmen päällekkäisen kriisin puitteissa on tehty pitkälle meneviä päätöksiä integraation kehittämiseksi juuri näissä kriisitunnelmissa, kun on ollut selkeitä perusteita viedä yhteistyötä uudelle tasolle. Eli kyllä nämä viime vuosien päätökset on historiallisia kaikilla kolmella politiikka-alueella. Se, että kriisien yhteydessä on jouduttu keskustelemaan uudella tavalla jäsenmaiden yhteisvastuullisuudesta, esimerkiksi apupaketeista ja lainoista, on omalta osaltaan ruokkinut näitä EU-kriittisiä liikkeitä jäsenmaissa. Ne on ottanut käyttövoimaa näistä kriiseistä, mutta toisaalta niiden paine ei kuitenkaan ole estänyt näiden päätösten tekemistä. On todennäköistä, että tässä eriytyvässä integraatiossa, jolla tarkoitetaan pienempiä jäsenmaiden puitteissa syvennettävää integraatiota, että sitä tullaan näkemään jatkossakin sellaisilla politiikka-alueilla, joissa tätä koko EU:n käsittävää yhteistä näkemystä ei ole olemassa. Mutta samalla tiedostetaan se, että se on myöskin EU:ta hajottava voima, jos ei ole tiukkoja yhteisiä pelisääntöjä tälle eriytyvälle integraatiolle. Nyt tänä päivänä, kun kriiseistä ollaan selviämässä, niin tämä kysymys EU:n kehityssuunnasta, mihin suuntaan jäsenmaat haluavat viedä EU:ta, tulee nousemaan entistä enemmän esille. Unioni ei ole mikään automaattinen integraatio, ei ole mikään automaattinen prosessi, vaan se jäsenmaat ohjaavat sitä tahtotilallaan ja päätöksillään. Ja nyt kun Iso-Britannia eroaa EU:sta, niin muiden jäsenmaiden on entistä tärkeämpää kysyä
itseltään ja toisiltaan, että minkälaisen EU:n he haluavat nähdä tulevaisuudessa.